koulua. Ja vähän muuta ratsastusta. Niinpä. Me mennään eka kouluun, me mennään tästä näin ihan normaalisti. Nää kaikki esteet tästä. Eli ei ole mitään suuria. Tää oli kyllä suuri, mutta ei ole enää, koska mä en pääse sitä. Se oli aika korkea. Koska tää ei ole vielä tottunut, mut mä menen nyt. Eli mä menen ihan kouluun eka. Aika huono, että mä hyppyn. Tai keskittyy vähän muuhun. Näköjään. Eli siinä se oli. Ja nyt Roosa menee ratsastamaan. Joo, eli tää on Knackstrup, en osaa sanoa. Eli sitä on rotua siis. Niin. Joo. Ja tää on risteytysponi ja siinä on Welsia ja jotain muuta, mä en muista mitä muuta siinä oli. Ja sitten tämän nimi on Storm, oikein on joku toinen joku Sirius joku. Ja tää on Nipsu, eli oikealta nimeltään Tipsu Nipsu. Ja niin, kiltti. Ja mekin mennään esteitä ja ehkä vähän koulu, koska mä en ole mikään tän kanssa mikään mestari. Molemmat ollaan aika nuoria. Tai Älä niin kamera eteen. Aika hyvä kavioosuuspuomi. Kevyemmät askeleet. tää on vähän hurjimus. Niin näyttää olevan. Pukittaako se? Ainakin näyttää siltä. Mennäänkö me nyt ihan normaalisti? Voit mennä tää kierros, tai no, mä voin mennä nytte. Niistä me molemmat päästään niinku ihan normaalisti. Joo. Joo. Nyt mä menen ihan normaalisti. Mä voin näyttää siinä ehkä lopussa tai pian laukkapiruetin. Se on kivaa. Au! Mun pääosista hoksaa. Harmi. Täytyy vielä oikein harjoitella. Liukas nurmikko. Kaatuu. Meneekö se nyt ihan Joo. normaalisti? Älä niin kamera eteen. Niin. Wow, osus. Ei mitään haittaa. Hyvä. Tuo on semmonen pukittaja, hirmu. Hirmu vauhdikas ori. Eihän tämä edes vanha ole. Ei olekaan. Se on aika nuori. Joo, nyt me lopetetaan tää. Eli tässä oli meidän video. Me tehtiin nyt tämmönen pieni ratsastus. Pistä tälleen, niin nousi vaan pystyy kunnolla. Eli me nyt ratsastettiin tää kierros. Ja seuraavia video on tulossa myös multa ja tolta pelkästään. Eli ei ole mitään siis kahdestaan tulossa myös videoita. Eli joskus on tulossa ja joskus ei. Eli me tehdään kahdestaan myös videoita ja niinku yksin. Joo. Joo, meillä tulee varmaan joskus tallin esittelyvideoita ja tälleen. Mut meidän pitää vähän siivota tuota tallia tuolla. Eli se on ton talli. Joo. Ja mun nimi oli Roosa ja sun nimi oli Jasmin. Ja nyt me varmaan lopetetaan, eli Nipsu ja Strom sanoo hyvät
Heipot. Moikka! Moikka!